Hei bodei, heissan ja numero 88 on jakson numero. Meillä podcastia Eetu ja Saara sun seuraana. Moro. Heippa. Moro. Moro. Ja... mitä? En mä sanonut mitään. Mä vaan odotin, että mihin tää sun ääni vie. Me yleensä mietitään ihan rauhassa kotosalla tai jotain tää meidän viikoittaisen mielipidemakuasia, mutta nyt me oltiin niin sanotusti viihteellä. Tuossa oli viime lauantaina ja siellä sitten pähkäitiin yhdessä muiden juhlioiden kanssa, että mitä sitten kysyttäisiin tällä kertaa. Ja mä en sitten tiedä, mä ehdin jo poistua siinä kohtaa tilasta, niin sitten siellä oli, sinä olit päivittänyt sinne viikon mielipidemakuasian, jonka saat esitellä tunnarin kerran. Ihan miten vaan. Mielipide. No se on miten sen ottaa. Mielipidemakuasioita. Kumpi? Trrr. Joo, tosiaan oltiin vähän myöhäisesti liikkeellä tuon viimekertaisen aiheen pariin ja sitten oltiin jo päädytty yhteen juhliin viettämään iltaan, kun tajuttiin, että ai Samperi, piti kysyä se kysymys. Sitten päätettiin, että aiotaan kysyä vähän siltä juhlaväeltä, että voisiko siellä löytyä jotain hyviä idiksiä, ja sä kysyit sieltä omineen, ja mäkin kysyn. Ja mä en sano, että ne olisi ollut niinku sellaisia huonoja ideoita, mutta ne oli ehkä sellaisia, niinku, että koko jakson verran keskustelua siitä, kuuluuko ananaspizzaa vai ei. Niin mä en tiedä, että haluaisiko kaikki kuunnella sellaista podcast-jaksoa. Toisaalta meidän rima on niin matalalla, että ehkä jopa se ananaspizza-keskustelu olisi voinut olla se meidän hittiaihe. Että kerrankin jotain olisi ehkä kiinnostanut. Mutta en kuitenkaan nyt päätynyt siihen, ja sitten mä en tiedä miten, koska olin nauttinut muutaman alkoholillisen juoman jo siinä vaiheessa iltaa, niin päädyin sitten tekemään kysymyksen siitä, että pitääkö pitkässä parisuhteessa mennä naimisiin. Jotenkin näin se meni. Okei. Onko avioliitto ainut tie onnen vai voiko elää elämä vain parisuhteessa? Oliko se niin paljon kirjoitus? Joo. Mun on pakko sanoa disclaimer, että olin hieman humaltuneessa tilassa tuossa vaiheessa. Eli pitkässä parisuhteessa pitää mennä naimisiin. Tämmöinen oli tämä väittämä. Joo. Okei, itse asiassa sen verran mäkin olin maistanut alkoholia, että mä muistin, että tämä oli semmoinen kysymys, että pitääkö kihlauksen johtaa avioliittoon. Aha, no me oltiin ihan, mutta me olin vähän eri sfääreissä siinä vaiheessa. Mä luin se vaan jotenkin väärin, mutta ei ollut sitten siitä kyse. Mutta jos mä heitän tämmöisen ennakkokysymyksen, niin pitääkö sun mielestä mennä? Pitkässä parisuhteessa? Ei vaan se kihlaus, pitääkö se johtaa avioliittoon? Pitää. Okei, joo. Mä en näe niinku pointtia mennä kihloihin, jos et sä mene siitä sit sen askeleen. Niinku. Tai mun mielestä ne on niinku sellainen pari. Ei siinä siis sinänsä mitään pahaa. Mä tiedän myös paljon ihmisiä, ketkä on niinku kihloissa. Mutta mun mielestä miksi et sä vois sit olla vaan parisuhteessa. Niin. Koska sitten kaikki kyselee. Mä en niinku itse näe siinä pointtia myöskään sen takia, että jos sä oot kihloissa, niin sitten kaikkihan aina jotenkin jää odottamaan, vaikka siis typerä yhteiskunta ja yhteiskunnan odotukset, miksi meidän pitäisi kuunnella mitään, mitä muut sanovat. Mutta se ennakkoasetelma on se, että se on niin sellainen perijuuri asia meidän yhteiskunnassa, että jos sä oot kihloissa, niin te menette joskus naimisiin, niin sitten kaikki aina jää vähän silleen, että niin mullakin on ehkä sit niinku jotenkin tullut aivoihin se, että sit se on niinku puolimatka. Se on lupaus siitä, että me mennään naimisiin joskus. Hei, me mennään naimisiin viikon päästä lauantaina. En mä muista kumpi se on. Niin mä näen sen silleen, että sitten ei niinku tarvi mennä kihloihin, jos ei halua mennä naimisiin. Jep. Joo, ja sitten mä ehkä yritän sanoa ehkä jotain tässä jaksossa myös, mutta niin mä juttelin tästä aiheesta, mutta meillä oli sitten myöskin se kulma, että jos niinku menee kihloihin, niin sitten pitäisi olla melkein jo se hääpäivä valittuna tai niinku edes suunnitelma siitä, että milloin se olisi esimerkiksi. Että vuoden päästä tai 1,5 vuoden päästä tai 2 vuoden päästä tai jotain. Että ei voi vaan mennä sille kihloihin ja sitten jossain kohtaa kun aikaa niin järkätä bileet. Niin, no, meitä on varmaan erilaisia ihmisiä tuohon, kuten sanoin, niin mä tiedän ihmisiä, ketkä on mennyt kihloihin
nimenomaan siinä sellaisessa just rakkauden huumassa oltu silleen, jee, mennään kihloihin, ja sitten vähän niin kuin se naimisiin meno on ehkä jäänyt tai unohtunut, tai sitten ollaan koettu sitä, että se on nyt enää se niin oleellinen. Mä nyt en sano sitä, että se pitää olla se päivä päätetty, koska se on aika paljon jo vaadittu, mutta se on ehkä sellainen, että sitten kun mennään kiloihin, niin sitten siinä niin kuin lähitulevaisuudessa päätetään, että no, tapahtuuko se nyt naimisiin meno sitten niin kuin vuoden, 2, 3 vai 4 päästä, koska harvalla ihmisellä on myöskään niin kuin valmiiksi vaikka sellaista hääbudjettia tuolla niin kuin säästössä, joilla varmaan on, tiedän ehkä, tai voin kuvitella, että tuollaisia ihmisiäkin on, mutta niin kuin itse esimerkiksi en ole sellainen ihminen, niin silleen en odota sitä, että sit pitäisi, nyt kun avaa sen kihlasormuksen, tuletko vaimoksi, niin mennäänkö kihloihin, ja ne häät on muuten sitten 26. päivä 6.2028 tai jotain tällaista. Niin. Olisi vähän mood killeri. Jep, kyllä se Niin mä mietin joskus vasta, että miksei voi vaan olla niinku kihloissa ja hengata siinä kihloissa silleen, mutta en mä tiedä, mulla ei ole mitään kauhean vahvoja mielipiteitä tästä kyseisestä aiheesta. Ei ole mun mielestä mitään semmoista selvää tapaa, millä tavalla nämä hommat pitää tehdä, niin mä oon ollut vähän silleen, että hoitakoon ihmiset, miten hoitakoon tämän keissin. Mä ajattelin, että sä olisit ollut, kun sä oot aika monessa asiassa vähän sellainen vanhanaikainen, siis sellainen, tai niin kuin sellainen perinteikäs, tykkäät ehkä sellaisista tietyistä jutuista. Niin mä ajattelin, että sä olisit ollut silleen, että nimenomaan ei hengata kihloissa. En mä tiedä. En mä tiedä. En mä ole niin perinteikäs. Tässä sitten varmaan. Luetaanko meidän muiden vastaukset? No jos et sä halua nyt antaa itsestäsi yhtään sen enempää tähän keskusteluun. Pitkässä parisuhteessa pitää mennä naimisiin. No ei, kyllä mun mielestä pidä. Ootko sitä mieltä, että miehen pitää kosia? Koska mä en välttämättä jaksa. Niin. No esimerkiksi jos on huonot polvet, ei pääse polvistumaan. Joo. Joo, mutta ehdottomasti ei. Okei. Ehdottomasti ehkä. ei tarvii miehen, että kyllä nainenkin saa kosia. Mutta mitä mieltä sä oot sitten? Että oot sä sitä mieltä, että ihmiset voi hengailla kihloissakin? Joo. Voi, siis joo. Mikä minä olen tuomitsemaan ketään. Ei, mutta kyllä se on nyt varmaan joku mielipide. Tämä on vähän huono podcast-jakso, jos sä oot vaan silleen, joo, ihan sama. Ja ihmiset, tai silleen, kyllä sullakin voi olla mielipide tähän asiaan. Niin. Tai joku tuntuma. Siis sä puhuit siitä kihlauksesta. Niin. Niin, joo, voi olla. Voi hengata mun mielestä. Ja sitä meidän varsinainen kysymys, jos me päästään siihen, niin kuin mä kysyin äsken. Asteiko 1-10, kuinka paljon sua ahistaa? Pitkässä parisuhteessa pitää mennä naimisiin, niin mä sanoin jo, että ei. Ei pidä kyllä mun mielestä mennä. Se on jotenkin vähän ahdistavaa, mitä mekin aina puhutaan, kun me katsotaan jotain jenkkiohjelmia, ja se on jotenkin niin pakkomielle kaikille, että se niin kuin on pakko mennä heti naimisiin, ja siksi siellä onkin niitä, kun on ollut joku 6 eri puolison kanssa naimisissa tai tämmöisiä juttuja, ja sitten taas erotaan ja mennä naimisiin ja semmoinen juttu. Niin se on jotenkin outo. Joo, ja niillä on sellainen outo tapa, että se pitää niinku olla tosi nopsaa jo siinä suhteen alussa, että niillä on tyyli vuoden jälkeen kaikissa, no ne on draamasarjoja, mutta jotkut on reaalityökin, että vuoden jälkeen pitää jo miettiä, ja sitten 3 vuotta on niinku ihan maksimi, ja sitten jos 5 vuotta on mennyt, niin sitten on ihan silleen, että mikä sus on niinku vikana, kun miksei se mies kosis sua. Ja sitten sinne häihin aina kutsutaan kaikki, niin kuin mitä ei ole ikinä nähnyt ihmisiä, ja sitten siellä on niinku 1000 ihmistä, ja sitten ne järjestetään jossain Havajilla tai jossain. Niin. Toi on kyllä ainakin ohjelmissa. No ainakin niissä ohjelmissa. Joo, se on jotenkin tosi omituisesti pakko miellettä, että se on se niinku dream come true, mutta sitten se kuitenkin, vaikka sulla olisi 2. kierros, niin silti se on dream come true tai jotain. En tiedä. Niin, kun musta tuntuu, että ne jotenkin kokee sen, että se homma ei ole niinku valmis, jos et saa mennyt naimisiin. Tai siltä se vaikuttaa, kun se pakkomielte... No niin, tää oli valmis tää homma. Kun musta tuntuu, että se pitää jotenkin, että niillä on siis nimenomaan, että ne ajattelee sen, että se on ensinnäkin niin kuin ainut elämän saavutus. Tai tosi monelle silleen. Niin, niinpä. Että se on pakko, se on saavutus jotenkin, että sä oot päässyt eroon siitä sinkkuudesta, kun musta tuntuu, että Suomessa ollaan nyt vähän niin kuin silleen modernimpia ton asian suhteen, että... No, miksei vaan voi olla sitten seeing somebody, miksi pitää olla married? Niin, miksi? Niin, mietin sitä.
Niin. Että miksi pitää olla? Mikä niiden päässä? Niin. Siihen se ainakin on. Ja musta tuntuu, no siellä kun ne on niin uskovaisia, niin tiedätkö, se on se, että ne saa sen jonkun niin kuin tällaisen Jumalan siunauksen siihen avioliitolle, niin se on varmaan osaltaan se. Ja niillähän on tosi paljon tosi konservatiivisia ihmisiä, ketkä edelleen esimerkiksi ajattelee niin, että ei seksi ennen avioliittoja tyylisiä ratkaisuja, ja lapset pitää olla niin kuin avioliiton sisällä syntyneitä, koska muuten ne on äpäriä. Että musta tuntuu, että siellä on jonkin verran vähän sellaista, että vaikka olisi niin kuin modernimpikin ihminen, niin niillä on vähän syvemmällä kuin vaikka suomalaisilla toi asenne niin kuin omassa systeemissään, kun sitten taas musta tuntuu, että Suomessa on niin kuin tosi perus, että jengi saa ne lapset ennen kuin ne menee naimisiin. Että se on niin kuin ihan normaali. Niin jo. Normaalimpaa kuin se, että sä saat ne lapset sen avioliiton aikana, musta tuntuu nykyään. On se jotenkin outo. Ne on pakkomielteisiä siitä. Niin, joo, se jotenkin on silleen, että sä oot kauhean epäonnistunut, jos sulle ei ole noita kaikkea. Niin. Eka pitää rakentaa hyvää uraa ja löytää joku mies ja sitten olla miehen kanssa 10 vuotta yhdessä ja molemmat hyvät palkkaisessa työssä ja tienannut ja kaikki talot on ja kaikkea. Sitten sen jälkeen ruvetaan mies kosi ja sitten yhteen ja sitten heti pitää tulla lapsia. Joo. Näin edespäin. Se on jotenkin, kuulostaa tosi ahdistavalta, että sun pitää mennä tuommoisen muotin mukaan. Niin ja musta tuntuu, että ne elää tosi vahvasti just siihen, että mitä muut ajattelee. Nimenomaan, että niinku, kun näkee noita ohjelmia, niin sit tosi monet naiset nimenomaan on silleen, että mikä vika sussa on, varsinkin jos on tällainen heteronormatiivinen parisuhde, niin moni niinku naishenkilö kysyy niiltä naisilta, joita ei ole kosittu, että mikä tässä on niinku tilanne, että mikä se niinku sussa on se vika, jos ei sua ole kosittu vielä. Ja sitten se voi olla vaan se, että se mies ei halua, se on saamaton, tai se ei vaan ajattele koko asiaa, niin se on niinku erikoista. Ja saanko ennen kuin luot sen vastauksen, niin pakko sanoa, että huomasin, että tänä vuonna on tullut Ylen artikkelikin tästä, kuinka avioliitosta on tullut vähemmistön elämäntapa. Niin avoliitot, erillissuhteet ja muut perhemuodot ovat menneet avioliittojen ohi alle 40-vuotiaiden elämässä. Joo. Eli ne ei ole niin yleisiä. Ihan hyvä. Sekin on ehkä just, koska eikö se nyt alun perin kuitenkin avioliittokin perustu siihen hyväksyntään uskovaisten keskuudessa tai jotain tämmöistä. Kato, kun nykyään ei puoletkaan ei ole enää kirkossa tai usko mihinkään ja näin, niin ehkä sitten ei ehkä mikään sisäinen ääni pakota mihinkään avioliittoon, niin ehkä se perustuu siihenkin toi nykypäivän meininki. Niin, just kun ei ole sitä ulkoa tulevaa painetta. Ja sitten musta tuntuu, että aika moni niin kun tekee sen nykyään, niin kun, mitä on jutellut vaikka kavereiden kanssa, niin monet puhuu siitä, että olisi vaan kiva järjestää sellaiset ihanat rakkausbileet. Että se ei ole niin kuin, että on niin kuin kiva juhlistaa yhdessä sitä rakkautta ja on kiva mennä naimisiin. Ja kyllä niin kuin koetaan plussaksi myös se, että tietyt paperityöt vaikka helpottuu, kun mennään niin kuin, saadaan se liitto, koska niin kuin, valtion puoleltakin on sellaisia juttuja. Rakkauden bileet. niin. Kuulostaa jotain Woodstock-festivaalia. No mut tyyliin. Ja siis mä kuulin just, että viime kesänä yksi mun kaveri oli osallistunut häihin, jotka oli ollut festariteemalla. Niin. Oikeesti. Niin sit se, että joo. Myös rakkauden bileistä tulee jotain muutakin. No mieleen. Varmaan tulee mieleen. Mut niin, nyt mun ajatus katkesi tosi pahasti. Niin, että se helpottaa se tiettyjä paperitöitä, kun ollaan avioliitossa, ja siis hän antaa myös niin kuin leskensuojan siinä vaiheessa, koska jos sä oot ollut parisuhteessa avoliitossa, niin sun pitää olla yli 10 vuotta ollut yhdessä ennen kuin se voidaan ehkä rinnastaa. Mä en siis muista tarkalleen näitä päivämääriä, mutta että ehkä voidaan rinnastaa avioliiton kaltaiseksi. Eli sit sinänsä niin kun, edelleenhän avioliitto tavallaan on vähän pakollinen, jos sä haluat varmistaa, että jos sulle tapahtuu jotain, että sun rakas ihminen saa niin kuin, että sillä on oikeuksia vaikka hoitaa niin kuin tai teidän yhteisiä raha-asioita tai tällaisia, koska nyt on ollut sellaisia keissejä, että toinen on kuollut, ihmiset on ollut avoliitossa ja sä et pääse johonkin pankkitileillekään esimerkiksi. Mutta eikö testamenttia pysty tähän? Pystyy, mutta niin on Suomessa, miten se menee? Mä en ole tehnyt testamenttia. Pitäisikö tehdä? Siinä on jotain, kato, sellaisia twistejä, koska no tietenkin riippuen siitä, että onko lapsia, mutta rintaperilliset, eli lapsethan perii niin kuin aina ensimmäisenä vanhemmat, ja sitten vasta tulee puoliso. Mutta entä jos se on se testamentti? Jos mä teen testamenttia,
kaikki mun kitarat, niin pistän sun perinnöksi, että sä saat kaikki mun kitarat. Mä en ole varma, ehkä se onnistuu. Varsinkin kun ei ole lapsia. Niin. Mutta riittääkö siihen vai joku semmoinen rasvatahrainen paperi jostain pöytälaatikosta, mihin mä oon kirjoittanut kuulokärkikynällä? Ei, kyllä mä oon ymmärtänyt, että siihen testamenttiin vaaditaan vähän enemmän ja siihen tarvitaan jonkun notaarin tai jonkun niinku, että jonkun sellaisen virallisen tahon pitää se nähdä, koska muutenhan kaikki tekisi näitä tällaisia samantyylisiä valtakirjoja niin kuin postipaketteja varten, silleen hain tämän puolesta ja väärennät allekirjoituksen ja haet sen. Tai niin kuin koulussa aikanaan meillä opetettiin se, kun tuli joku noottikirja tai joku mikä huono todistus tai koe, mikä piti viedä sitten kuitattavaksi kotiin, ja sitten kun ei vienyt sitä, niin sitten itse väärensi siihen vaan ja vei takaisin silleen, mä oon vienyt tätä kotiin näytettäväksi. Mä en ole ikinä vääräntänyt. En mäkään. Mut joo. Mulla oli pelkkiä hyvin numeroina, oli ylpeyden aihe. Mulla on kans. Sitten ne hävisi ne paperit johonkin, se oli ihan katastrofi. Mutta katsotaan nyt, että kuitenkin palataan aiheeseen. Pitkässä parisuhteessa pitää mennä naimisiin, oli tosiaankin toi väitöskirjan aihe, minkä Saara teki tässä hänen opintojen ohella. Mitä? Niin aika selvästi. Mä en tiedä ihan tarkalleen, onko tämä niinku jotenkin, että meidän nämä kuuntelijat tai Instagram-seuraajat, niin että millaiseen niin kuin, ikäjakaumaan tässä mennään, mutta suurin osa ainakin meidän kuulijoista niin on vastannut, että ei tarvitse johtaa naimisiin menoon, ja 93%. Se on aika selvä. 7% vaan, että pitää. Pakko sanoa, että mä just kun sanoin äsken, että musta tuntuu, että kukaan lapsi ei synny niin kuin avioliittoon, mutta itse asiassa tässä Ylen artikkelissa on just sanottu, että suurempi osa suomalaisista lapsista syntyy yhä avioliittoon, että 54%. Nyt kun mä luen näitä vastanneita, että kuka tänne on vastannut näitä, niin kyllä eipä tässä nyt oikeastaan yllätä, mitä nämä ihmiset täällä on vastannut. Että pitää mennä näin. Mutta eipä se semmoinen pakottava asia kyllä missään nimessä pidäkään olla. Ei. Ja on ihanaa, kun ei ole sellaista, että siis niinku, mä aina välillä mietin noita vanhoja aikoja silleen, että kuinka niinku, että kun vieläkin on vanhoja hyviä aikoja vai? Ei, kun just se, että kun välillä nytkin nykyyhteiskuntakin on niin saamarin raskas, niin silleen, että kuinka raskasta varsinkin just naisena olisi olla, jos mennään tuosta niinku 30-40 vuotta takaperin, kun vielä tuntuu, että silloinkin oli sellaista niinku ajattelua, että jos ei sinne naimisiin pääse, niin sitten oot vanha piika ja se on huono asia, vaikka voi olla vaikka minkälaisia. Nythän niinku erilliset suhteet on. Tuossa oli mainittu esimerkiksi erillissuhteista siis. Mikä se sitten on? Siinä on niinku 2 ihmistä, jotka asuu omissa kodeissaan, vaikka heillä on lapsia. Ja sitten, miten se meni? Mutta he on niinku yhdessä jollain tasolla. Oota, mä etin sen nyt. No okei, jollain tasolla, jo mentaalisesti. No kun mä ehdin scrollata ohi. Niin. Mutta jotenkin, en mä tiedä, mulla on jotenkin twisted tää mun maailmankuva tai jotain, mutta mä en nyt suoranaisesti ehkä pidä coolina, mutta tavallaan arvostan semmoista erilaisuutta tostakin, kun oli just se joku julkispariskunta Suomessakin, en muista nimiä, mutta oli kans silleen vähän varttuneempia. Ja ehkä käynytkin jonkun avioliiton läpi molemmat, niin oli sitten löytänyt toisensa ja on jo vuosia ollut yhdessä, mutta asuu edelleen erillään. Ja se on ihan fine kaikkien osapuolien mielestä, että ei. Mikäs siinä? Mun mielestä se on ihan silleen kunnioitettava hauskaa, että joku jaksaa tehdä tuommoista. Niin, no tossa on just toi. Molemmilla osapuolilla on omia lapsia ja erilliset kodit ja ollaan yhdessä. Että hyväksytään sellaiset eri tavat olla. Mä oon nyt jopa törmännyt tosi paljon siihen, että ihmiset nukkuu eri sängyissä. Niin kuin erilaiset, joku on jenkkisänkyjä jollain. Ei, mutta erillisissä huoneissa, niin kuin omissa sängyissä. Ja siellä on esimerkiksi ollut siis ihan rehellisesti perusteluna vaan se, että on niin huono uninen, ettei pysty nukkumaan niin kuin kenenkään muun kanssa, sitten koska koko ajan hätkähtelee. Kuorsaa niin kovaa ja muuta. Niin kyllä se niin kuin pitää niin kuin ymmärtää. Et eikö sen sijaan niin kuin mutta kyllä mun mielestä olisi ainakin masentavaa mennä yksin nukkumaan. Sitten huutaa sieltä, hyvää yötä. No ois se. Ehkä meillä on vaan totuttu siihen. No me ei olla ehkä totuttu siihen, mutta kyllä mä niinku tavallaan ymmärrän sen, että koska olen tavannut elämässäni ihmisiä, joilla on vaikka niinku tosi pahoja univaikeuksia, ja sä näet kuinka raastavaa se on, niin sitten silleen versus se, että nukutaan sängyssä yhdessä, koska joku
maailman järjestys sanoo näin, että sitten olet oikea parisuhde vain jos nukutte samassa sängyssä ja sit sä et nuku niin kuin koko sun elämässä aikana, niin on se vähän surullista. Niin. Että kyllä pitäisi olla. Mutta ehkä ne voi tehdä niin, että ne iltaisin vaikka sitten katsoo yhdessä jotain ohjelmaa ja vähän halailee ja sitten menee nukkumaan oman sänkyyn. Ja aamulla voi palata sinne. Minne? Sohvalle sinne sänkyyn. Niin. Tai sitten tekee reijän seinään ja pitää siitä kädestä kiinni. Joo. Mut sitten tai mites toi tommonen... Bunk bed. Kerrossänky. Kerrossänky. Mitäs niin, semmonen? Mutta se pointti on se, että toinen ei saisi niinku kuorsata ja hyöriä niin, siellä. Häiritsee. Totta. Mä luulen, että se on... No joo. Oliko se tässä? Meillä oli vähän tommoista negatiivista, tai siis ei puoltavaa mielipidettä. Tässä me ei puolustettu yhtään 7%, joka on sitä mieltä, että pitää päättyä avioliittoon. Niin. Ehkä toi vähän jyrkästi toi pitää päättyä, mutta... Niin. Joo, en mä tiedä. Aika, niin kuin tuossa mä olin työpaikkani semmoisilla päivillä, missä sitten oli paljon ihmisiä, jotka ei tuntenut itseään. Ei tuntenut itseään, niin kuin keskenään ei tunnettu sille niin hyvin, niin sitten vedettiin se aloituskierros, niin aika moni sanoi just nimenomaan, että on vaimo. Niin kuin nimenomaan, että siellä oli varmaan niin kuin, niin suurin osa, en tiedä, 89% niin aviossa. Että kyllä se niin kuin edelleen on juttu. Ja kyllä mäkin sanon, että musta olisi niin kuin hauska mennä naimisiin, mutta en mä mene sen takia, että mä saisin olla sun vaimo. Tai tavallaan joo, mutta mä niin kuin... Kenen sitten? Naapuri Pena. Okay. Siis, tavallaan siis joo, se olisi kiva, mutta mä yritän niinku selittää sen niin, että mä en halua, tai se ei ole se pointti silleen perinteiseen tyyliin ehkä. Niin. Silleen, että mun ei tarvitse olla sun vaimo, mutta se olisi niinku, se on vaan sellainen, se olisi sellainen kiva kirsikka kakun päällä. Niin. Toi on ihan... Mutta mulla ei ole tarve olla kenenkään vaimo. Ihan hauska juttu silleen, että se on ollut niin monta vuotta tuommoinen avioliitto keksittynä. Ja ennen siinä oli just niinku eri periaatteet ja muut. Ja sitten se on vaan muovautunut maailman ja ihmisten mukana. Ja se on edelleen silleen niinku tärkeä juttu, mutta eri tavalla just tolleen. Nimenomaan. Musta tuntuu, että nykymaailmassa se avioliitto, varsinkin Suomessa, se solmitaan niin kuin enemmän oikeista syistä, siis lähtökohtaisesti verrattuna siihen, että ei ole mitään sellaisia, hups tuli raskaaksi ja pitää mennä naimisiin, tai hups just ei voida muuttaa yhteen, jos ei olla naimisissa tai muuta. Että se on nimenomaan tehty siitä se kirsikka. Semmoiset häät olisi hauskat, kun jossain just noissa jenkkileffoissa, mikä mekin just katsottiin, missä matkustettaisiin jonnekin kauas. Sitten oltaisiin Balilla. Tai Italiassa. Niin. Tai Ranskassa. Niin. Tai Belgiassa. Ei sit muuta kuin Kosimaa, hei. Otetaan vielä randomit kysymykset tähän loppuun, niin kuin joka sen aikaisempaakin. Randomit kysymykseen. Yes. Tästä hienosti aasin siltana voidaan mennä elämäänkin suurempiin kysymyksiin, koska sitähän nämä randomit kysymykset aina on. Löydä aasille perse. Eiku miten se meni? Eiku hännänveto. Eiku miten se meni se lastepeli? Se kun laitettiin nastaa aasi perseeseen. Löydä aasille perse. Aasin häntä on sen pelin nimi. Okei. Siis toi oli niin ranta. Mä ajattelin, että sä puhut, että sä oot nähnyt taas joku hassu videon netissä ja ollut silleen, että on joku kummelisketsi. Mutta sä olit siis oikeasti kassalla. Joo. Hyvä. No mä oon pelannut sitä ehkä kerran elämässä. Pitäisikö tuoda isosti takaisin aasin persepeli? Pitäisikö tuoda se takaisin isosti? Isosti? Kuin iso? No siis todella isosti. Semmoinen niinku reaalikokoinen aasi. Joo. Ja sit me lähdettäisiin niinku viemään sitä jokaisen, aina kun meidät kutsutaan johonkin illaistujaisiin ja muuhun, niin sitten mä että hei, meillä olisi tämmöinen pieni ohjelmanumero tässä, ja sitten otettaisiin aasin perse siihen ja kaikki saisi laittaa. Toi on unohdettu klassikko, mä sanon. Kun mulla on ne 30, niin ehkä pitää harkita. Ehdottomasti. Niin siinä ei ollut mitään muuta kuin, että kuka löytää aasin perseen. Sun silmät sidottiin, niin sit sun piti löytää laittaa se häntä oikeaan kohtaan. Niin, mutta
Mutta sä voit varjoida sen pelin. Siinä oli varmaan joku palkinto sitten. No eikö noissa kaikissa ollut joku tikkarityyli? Tiedätkö mikä oli niinku parasta ikinä? Tuli noista tikkareista mieleen. Siis tää onginta juttu, kun verhon taakse laitettiin onki ja sitten sinne ämpäriin tuli. Tarkoitat varmaan kalastuspeli. No ei se on onginta, mutta kun toi sun aasinperse, niin oli niin random, niin pakko keksiä tällekin joku löydä salainen kalastaja. Tikkari. Niin sit mä muistan, kun oli jossain tapahtumissa silleen, niin se oli mun mielestä parasta ikinä. Sekin pitää tuoda isosti takaisin. Se oli kyllä parasti sitten parhaimmat niinku kalastusvetäjät, ongintavetäjät, niin ne aina vähän nyppäsi sille, ihan kun kala näykki siellä, niin sitten ne vähän nyppäsi sitä, niin se oli vähän niin kuin oikeasti kalastus. No niin, kysy vaan. Täällä on tällainen kysymys, kun jos tiedät, että kaukosäätimen paristo on tyhjä, miksi painat sitä nappulaa kovempaa? Mä nyt vähän varjoin tätä, kun taas. Siis toi on ihan selkeä, koska ainakin joskus niin nehän toimi silleen, että jos se oli huono, niin ne silti hiukan toimi, jos se batteri oli lopussa. Että se ei vaan niinku loppunut yhtäkkiä niin kuin joku tämmöinen Bluetooth-hiiri tai joku muu. Siihen se ehdottomasti perustuu. Että se pikkasen vielä toivot, että olisikohan pikkasen vielä sinne lähelle ja tälleen, ja sit se ei. Siihen se perustuu, sen takia sä painat sitä. Niin ja joskus tuntuu, että se batteri lähti niinku eloon, että sitten kun mä ainakin tein sitä, että mä aina avaan sen kotelon ja laitan sen uudestaan, niin sitten tuntuu, että se toimii ainakin 2 päivää vielä. Vanha kikka. niin, mutta en tiedä, miksi sitä pitää painaa kovempaa. Ai se oli kovempaa? Niin, sitä nappulaa. Niin. Joo. No kato, kun se niinku ottaa sitten. Mä tein niitä variaatioita tälleen pään yli ja niskan takaa. Lähempää ja kauempaa. Ei se silti toiminut. Ja siis mä oon painanut silleen, että tulee niinku punainen jälki tuohon peukalon päähän, kun on ihan silleen, että toimi nyt. Mutta se menee rikki se kaukosäädin. Me ollaan ihmiset melko tyhmiötuksia. Niin ollaan. Sä tiedät, mutta kun ei jaksa niin nousta ylös ja etsiä sitä uutta paristoa, tai sit sulla ei oo ikinä sitä uutta paristoa siinä vaiheessa, niin sit sä oot vaan silleen please. Ja sit sä teet itselle sitä seuraavat 2 viikkoa. Mut mieti kuin pienesti toi kaukosäädin kuluttaa pattereita tai paristoja. Koska nehän, siis me ei olla, Joo. Mulla on toi makuuhuoneen telkkari, jos se joku mun vanha, niin se on oikeesti, no ei ehkä ihan 10 vuotta, mutta sanoisin, no kyllä mä veikkaan, että 10 vuotta vanha telkkari. Niin ehkä kerran on vaihtanut paristot. Niin mieti sitä. Kelaa sitä läppää. Mä oon kyllä vaihtanut mun mielestä siihen kerran täällä asuessa nyt. Tämän vuoden aikana. Se oli varmaan just se 1 kerta. Koska mä muistan vielä silleen, että mä muistan, kun siellä oli ne jotkut, kun se on joku ulkomaalainen telkkari, niin siellä on jotkut ihmeparistot, mitä ei Suomen kaupoissa myydä. Niin mä muistan vielä, kun oli jotkut ihan oudot, mitkä se sisällä oli. Skirty-furdy. Okei. Jes, sitten seuraavaan kysymykseen. Haluatko laittaa? Joo. Hyvä, äänitehosta. Jos sä olisit Tylypahkan oppilas, niin kenet niistä opettajista sä haluaisit omiksi opettajiksesi? Ketä siellä haluaisit, että siinä eihän siinä ollut edes kauhean monta, tai en mä ainakaan muista. Mä en vastaa Kalkkaros, koska mä en muista. Se oli vähän niin hottava. Niin. Se oli mun lempi, se biologian opettaja, tai se maantiedon opettaja, kun ne veti sen kirkuvan juureksen. Mikähän sen nimi oli? Se on paha, kun nyt näkee noita matskuja niin kuin suomeksi ja englanniksi, sit mä en ikinä muista. Se oli joku viuhkonen, tinkkinen. Harry Potter opettaja. Tää on vähän noloa, koska mä oon kuitenkin pitänyt itseäni niin kuin silleen hyvin Harry Potter-tietäjänä, mutta en ole nyt taas hetken lukenut noita kirjoja. Niin mie vastaan ainakin sen. Ja sitten mun lempi oli myöskin se pimeyden voimilta suojelija opettaja, se blondi mies, mikä oli oikeasti kauhean pelkuri. Koska se on ihan samanlainen kuin minä. Pimeyden voimilta
opettaja, blondi. Niin. Gilhard Lockhart. Amelia Gilderoy Lockhart. Okei. Oh, mä inhosin sitä. Mutta siis sehän oli sellainen itseään täynnä oleva. Gilderoy. Meinaatko, että se olisi, koska se oli siis pelkästään itseään täynnä? Joo, tämä on ihan samanlainen kuin minä. No eihän ole, kun toihan halusi vaan niin kuin koko ajan korostaa itseä, että jotain kuvia. Siis teksti oli sellainen niin kuin... Niin, ja sit se väitti, että... Että se osaa taikoa ja se ei osannut tehdä mitään. Niin, ei se osannut oikeasti. No et sä nyt ole tollanen. Pelkuri se oli, mutta siis se oli tosi itseään. Pelkuri sä oot, mutta tollanen sä et ole. Niin. Ei, kun täällä on tää kääpiö, anteeksi, lyhytkasvunen mies. Tämäkin oli hauska. Filius Lipetit. Filius, loitsujen opettaja. Lipetti. Filius Lipetit Lipetit on suomenkielinen nimi. Kuulostaa ihan silleen, mitäs läksit? Filius Lipetit. Mä en löydä sitä. Iäkäs ja pienikokoinen veleho. Harri, sä oot veleho. Mutta ootko varma, että sä et ois Vilhelmina Matoisa lankku? Tossa, Pomona Verso. Pomona Verso. Onko se Verso? Niin, eli opettaa Sprout. Verso. Niin, kato, Pomona Sprout. Ikinä niitä ei puhuttu niiden etunimiä hirveästi. Tää oli kiva. Se oli Puuskupuhin tuvanjohtaja. Joo. Entäs sun? No mulla on siis ehdottomasti Remus Lupin, joka opetti pimeyden voimilta suojautumista. Oli hyvä ystävä Harry Potterin isän ja myös Harry Potterin kummisedän kanssa, Sirius Mustan. Niin hän hän oli opettaja. Joo. Okei. Milloin viimeksi olet katsonut? Herran aika. Joo, ja sitten totta kai toi McCarmiva, koska badass muija. Ehdottomasti. Olisin oppinut paljon. Entä Dolores Pimento? Mä en tohon ennustamiseen. Se ei ole mun juttu. En lähtisi. Mä oon sitä kokeillut kerran. Se ei ollut mun juttu. Ei. Entäs Ollivander? Ei nää opettajia enää. Ei, se myy taikasauvoja. Mä olisin voinut ottaa Matami Huiskin, koska hän opettaa huispausta. Niin erittäin kiva. Se oli ihan kiva. Se oli vähän piinaava. Se näytti vähän joltain. Se oli sellaiset pelottavat silmät. Kyllä. Okei. Ja lipetit kyllä, koska kyllä loitsuja on kans kiva oppia lisää. Mutta siinäpä ne oikeastaan. Dumbledore, mä en oikein tiedä opettiko se nyt hirveästi mitään sen kummallisempaa, mutta... Dumbledore. Hagridia en ottaisi, koska hän oli ihan hassu niiden tuntiensa kanssa ja aina oli kaikkia hulluja eläimiä siellä. Rest in peace myös Harry Potterin Hagridin näyttelijä. Jep, rest in peace. Joo, hän menehtyi, mutta oli jo yli 70 ikämestä. Niin. Ei ollut mitenkään traaginen. Mutta eiköhän tämä ollut tässä. Eikö siinä oli jo 2 randomia kysymystä? Kyllä. Pistää purkki. Kiitos tästä. Jakso numero 88 ja Eetu Saara oli täällä taas. Ei muuta kuin hei, ensi viikkoon, moro. Oi, väärä tunnari. No nyt tos. Ei, toikin väärä. Menkää naimisiin.